Hei, olen Jeesus ja julistan teille pääsiäisen ilosanomaa. Se kaikkein tärkein asia, mikä niin monelta unohtuu. Eli saatana! Pyrkkölö! Vittu, älä roppaa sitä. Tätä on aina tällaista näiden vapaatajien kanssa. Se on firman kallein proppi, perkelee. Markko on monta viikkoa sitä tehnyt. Keskity! Vittu! Otetaan Jesse tähän uudestaan. Ja muutenkin, yritä saada sen tunnetta peliin. Sä pystyt siihen. Ei tää nyt mitään sellaista peruskenttäihmettä kummempaa. Joo, siis mä olin jo pääsemässä siihen fiilikseen. Kokeillaanko se 3. kappale? Ja jos se vaikka tulisi luonnostaan, sun tekstiähän tää on. Osaa kyllä. Anna mennä. Älä siis ikinä unohda näitä asioita, jotka mainitsin, sillä ne jäivät puuttumaan Raamatusta, kun kustantaja sai kännillä läpällä tehdyn version. Poikki! Kännillä läpällä. Nyt ei kyllä mennyt ihan oikein. Sori, mä en oikeesti nyt tiedä, miten tää voi olla taas näin vaikeeta. Siis, mä haluaisin olla taas kunnon viraalihitti, niin kuin mä olin silloin 2000 vuotta sitten. Kumminkin tottunut ihmiselle diipadaapaa syöttää, mutta kun kamera-ajassa ei enää olekaan niin helppo. Kyllähän nämä jutut uppos silloin ihan eri lailla kansaan, niin kuin nykyään kissavideoita ja siavillainen haureus. Kaikki on unohtanut tämän pääsiäisen syvimmän olemuksen. En mä nyt oikeesti roikkunut siellä ristillä sen takia, että jengi voi ostaa huonoa suklaata ja tukehtua niin Jeesuksen kindermodiin. No saatana, joulupukkikin vienyt mun duuni. Mikä vittu on pääsiäispupu? Tosi. Joo, tontut, porot, joulukuuset, kaikki parempia kuin se paska, mitä yleensä joulu kattelee. Luuleeko joku jumalalta oikeesti, että mä haluan enää ikinä nähdä yhtäkään Jeesuksen ristiä? Siis lukiko kukaan näitä Jessen tekstiä etukäteen? Joo, ihan hirveet. Semmosta oikein löysää tässä. Ei me voida tällaista laittaa. Hei, kokeillaanko niitä ihmeitä seuraavaksi? Joo. Savua, mutta ei tulta. Se on ihme. Noniin, kato. Missä on keskisormi? Missä? On supomitankkia, on ite tehyt koilit ja sekoitettu neste ite pyhästä vedestä. Pata 7! Jeesuksen pistohaava aukesi taas. Hei, sori. Jääks mä oikeesti vittu kun vituuttaa? Sano vaan, aika kultaa muista. Iskä antoi Steve Jobsille postia. Tajus? Kuka? Siellä? Jobin postia? Jobin postia? Noniin. Ja nyt Jeesus muuttaa kossun viiniksi. Ja sitten koko perjantai mulla oli vieläkin niin kauhea kutina vasemmassa isovarpaassa. Roomalaiset ne vaan nauroja heitteli luumun siemeniä. Niiden mielestä se oli vaan hauskinta sitten sen, kun Brutus kompastui omaa munapanssariin. Jes, no niin, okei. Vielä yksi nopea kysymys mahtuu tähän loppuun. Koita kertoa paska juttu sille, että se olisi hauska. Anna mennä, poika. Ihmiset uskoo sinuun. Keskity. Joo. Vain ortodoksit pääsee taivaaseen. No okei, sä joudut pitää sitä hassua hattua joka kuukauden ensimmäinen lauantai. Taivas paikka. Mä keksin. Mut hei, ei voi voittaa. Hyvä, että tuli puheeksi.